No niin, ja tervetuloa uuden videon paria. Tässä videossa me tullaan avaamaan 87 plus Base or FIFA World Cup Hero Player Pick. Mutta tämmösen on ollut ennenkin, mutta tässä on se kovinta, että tässä on one of five, eli 5 valintaa. Yleensä niissä on tietääkseni ollut 3. Siis niissä on saman verran valintoja, kun mulla on kolikoita tällä hetkellä klubissa. Huomasin vasta, mulla on 3 kolikkoa. Ei ole enää, mä myin näköjään yhden pelaajan, mutta äsken oli 3 kolikkoa. Näitte sen ehkä sekunnin ajan, mutta kolme valinta oli ennen, nyt on one of five. Tänne meni Del Piero, joten se oli vähän riski myydä se, koska totta kai mä tarvitsen uuden ST:n ja mulla on kyllä yksi lainapelaajalla 99 matsia Forlan, niin sitä voisi käyttää sit ihan, koska miksei, jos ei oikeasti ole ihan pakko. Mutta olisi totta kai kiva saada tää erikoista, mutta viimeisimmät Hero Player Pickit on ollut Lucio. No Lucio oli kaikista viimeisiä, joten se oli sen verran kova, että musta tuntuu, että seuraava tulee olemaan aika iso L. Tai siis L, vaikka täällä on 5 valintaa, niin on kuitenkin iso chance, että tulee jotain huonoa. Paras tilanne on se, että saat ST tai RV. Kautta Cam, mutta niin kuin RM niin kuin pystyisi pelaamaan. Joo, mutta otetaan täältä kuva. Mä en oikeasti osaa sitä saakelin. Että se olisi silleen viisi valintaa ja sitten laittaa sinne, koska mä en osaa sijoittaa nyt oikein. Joten tehdään tätä tälle klassikko tapaa, että katsotaan vaikka kaikkeen korttien ekat statsit. Ja katsotaan, onko mikä on normi hero ja mikä on World Cup hero. Ja katsotaan sitten niinku huonommasta parhaimpaa. Lähdetään katsomaan. Joo, eli mä lähden tätä avaamaan. Pitäisi laittaa tämän esille, että mä en ainakaan näe. Noin. Joo. Nyt se on tuossa edessä. Eli mä lähden nyt avaamaan tän NYT nyt. Apua. Joo. Ottakaa. Tää ei mene vaikeata, koska tää on yksi näyttö vaan. Noniin. Mä näin, että yksi oli siellä normihero, mutta totta kai joku on pakko olla normihero. En sisäänyt, kuka se on, onneksi. Ekana katsotaan, onks kukaan näistä duplikeittiä. Mä en toivo tälle yhtään duplikeittiä, koska se on joku Svalarekki tai Lucio. Ei. Ui. Ah. Tuo on kyllä vähän huono nähdä, että vaan yksi on. World Cup hero ja muut on normiheroja. Totta kai normiherostakin löytyy esimerkiksi Di Natale ja totta kai Ginola ja on Yaya Touré ja Marquisio, mitkä mä ottaisin vielä, mut World Cup Hero totta kai on parempia, joten tää on vähän nihkeä. Et kyllä mä uskon, että tullaan katsomaan toi World Cup Hero vikana, joten tehdään silleen, että pistetään siihen tommonen klassikko tapa, laitetaan näitä ekstra kuvia, hemmetin monta kappaletta, tää on niinku semmonen ekstra kuva, eli joka peittää heti tän, et me ei katsota yhtään sen statseja. Mitäs tää nyt tehdään, kun tää nyt ehkä ei ihan hyvin toimi. No joo. Olkoon. Katsotaan nyt ekat statsit. Okei, me nähdään okei, toki ekat statsit. PTV toike on kyllä aika kova. Voidaan näyttää toi ekat. Hetkone. Oi. Se on selkeää, että toi World Cup Hero ei oo kauheen erikoinen. Ja mikään näistä ei oo kyllä Ginola. Vaan siitä aika varma, koska nimittäin Ginolalla muistaakseni oli aika hyvä passing ja myös aika hyvä physicality, joten kukaan näistä ei tuo Ginola. Joo. Mutta jätetään. Tehdään silleen vaikka, että katsotaan tuot vasemmalta ekana. Tehdään silleen, että tämä peittää nyt nämä kaikki tästä. Näin. Tosta. Ja selataan tästä ylöspäin. Okei. 90 shooting. Mutta tää on varmaan joku, mikäs tän kaverin nimi oli? Tää myös koskevassa tiimissä oli. Morientes. Joo, tää on Morientes. No ei vielä huonompi. Gomez. Joo, no se oli ensimmäinen huono. Sitten, ei kata World Cup Hero, täytän tehdä tälleen. Toi peittää noin. Se pitäis peittää enemmänkin. Koska katsotaan muittenkin, joten katsotaan toi vaikka. Ihan niinku oikealta vasemmalle siihen World Cup Hero asti. Mutta katsotaan kuitenkin yksitellen. Tää on kyllä kunnon säätöä, sori siitä, mutta
Mä oon tää tälle hienosti. Näitä miten kivaa tää kattoo, mutta joo. Taas ysikät shooting. Okei, tää on nyt se Morientes. No niin, siis hyi hemmettinä on huonoja. Morientes ja Gomez. Voi perhana. Sitten. Toho. Okei, 89 shooting. Ei he, hyi. Milito. Musta muuten tuntuu, mä vehitän veikkauksia, se World Cup Hero tulee olemaan toi... se Carvalho, joten se on tulemaan iso L, koska mulla on jo puolustajat paremmat. Ja sitten seuraava. Tuonne vielä vasemmalle toi. Noin. Ei saa, eli 83 shooting, 83 passing. No eihän toi nyt huonommasta päästä ole noi statsit. Ei toi mikään erikoinenkaan myös oo. Okei, okay, JJ Okocha. Se on ihan hyvä. Mä oikeastaan tarvitsinkin Camia, koska mä myin sen Donovaninkin ja niin poispäin. Kyllä mä varmaan jos se Carvalho tulee olemaan toi vikapelaa, niin musta tuntuu, jopa otan ton Okochan. Koska totta, mä en tarvitse puolustaa tällä hetkellä. Hinta se ettei mua kiinnosta. Tehdään sille, että poistetaan toi tosta kokonaan. Koska se viimeinen kortti. Katsotaan. 64 passing, tämä me tiedettiin jo. Tää on se Carvalho. Ei ku... Aha. Kohler. No en kyllä ainakaan nyt ottaisi tuota korttia. Se on varmaan Okotsa otettava. Mä käyn nopein katsoa Futbinista, että mikä näistä nyt on kallein, mutta olettaan, että Okotsa se kallein on, mutta sekään nyt ei ole mikään semmonen hirvien erikoinen kortti niin kuin loppujen lopuksi. Käydään katsoa tuolta 2-3 players. Tää nyt toimii vähän hitaasti, kun täällä on toi FIFA auki samaan aikaan. Käydään katsoa täältä, että Okocha. JJ Okocha. Okei, tää nyt... Miten sekin? Etkö ne? No ihan sama oikeastaan. Mä otan vaan toi Okochan, koska jos katsotaan siis näitä kortteja, niin... Kyllä tää nyt niinku parhaimmalta näyttää. Mitä tää skillit näyttää? Fake footi. Okei, tää voi pelaa... Oh, yes. Tää voi pelaa RM. Joten se toimii. Ei näistä pikaa ole erikoinen. Otetaan tosta toi Okocha. Tää on joku 70 tonnia. Okei, 100 tonnia. Toi SPC maksoo 300 tonnia. 200 tonnia otan tollasta, niin... Siihen nähden nyt ei ollut mikään sellainen... Hirveen iso tuplave, mutta kommentoikaa myös alas, mitä saitte tuolta. Varmasti hyvin moni saa jos tuota Militoa ja kaikkea tuollaista, mitä vaan kuullutkin ihmisiltä TikTokissa ainakin. Että ei ole tullut mitään se erikoisempaa. Joo, no käydään tuolta nopeasti hakemassa tai pistämässä toi Okocha tiimiin. Onko se parempi kuin Donovan? Kyllä se mun mielestä on. Ja Del Piero nyt. Pitäisi hankkia sen tilalle joku toinen pelaaja, Fernando. Emilio Butragueñokin lähti pois, mutta se oli aikaisemmin jo pois tiimistä, että se ei sinänsä kiinnosta. Se voi pistää oikeastaan kumpaa tahansa, mutta Ingemes tulee pelaamaan kuitenkin Camia. Ja se tulee varmaan luultavimmin tohon kohtaan, ja sitten ostetaan joku läppä ST sit sinne. Tällä hetkellä sitä esimerkiksi voisi vaan käyttää mun Laina Forlania, jolla on 99 peliä, niin kauan kun mä löydän joku paremman kortin sitten siihen, tai isakkia, voisi käyttää lainapelaajan sen verran kauan, että kun nää loppuu, ja sen jälkeen käyttää jotain muuta. Joo. Aini Donovan kyllä tiputtaa, niin kuin sen takia mä käytin sitä Donovania, koska se nosti kemisteriä, mä muistin just vasta, että sehän se päällimmäinen syy oli. Voi perhana, mä unohdin tuon kokonaan. No ei oo sitä se haittaa, voidaan pistää sitten Okocha STX ja ostaa Donovan. En mä tiedä, toimisiko se. Voisi ehkä. Mutta jo kommentoikaa me sellaiset, mitä saitte sieltä itse. Varmasti toivottavasti parempaa saatte kuin minä. Mutta Okocha ei ole mikään huono, mutta sitten samaan aikaan... No okei, siitä olisi voinut joku alha veeri vielä tuohon Okochan tilalle, että sinänsä ihan ok. Harmillisesti tuli vain yksi World Cup Hero, ja sekä ei ole sellainen, minkä mä otin. Otetaan ihan läpää vielä tuo Kohlerin kortti, ja sitten voitaisiin lopetella. Jürgen Kohler ja Foot
Hero, Work Up Hero. Tää joo. Sama, oikeastaan tähän on kalliimpi näköjään kuin toi Okocha, mutta en olisi kuitenkaan ottaa tätä, vaikka taas olisi saakelin Carvaljokaan, koska mulla on paremmat kortit. Paremmat puolustaa tehottomasti. Et joo, mutta ehkä Baileykin toimii yhdellä keimistillä, mutta pakko kyllä saada tää Bailey. Mä olin ekan VL-aikaa, mä olin silleen, että hyvin tää huono. Okei, VL mä nyt oon pelannut, mutta tätä mä oon muuten Division Rivalsissa pelannut. Niin tää on aivan sairaan hyvä. 68 maalia, 45 assista. Tää toimii, tää siis pelaa in-game ST, mutta tää toimii myös aika hyvin assistaajana. Joten tää on ihan hyvä, loistava kortti kyllä. Tykkään tosi tosi paljon, tää on tosi hauska kortti. Ja tää ei tosiaan maksanut paljonkaan, 2 SPC:tä maksoi sitten silloin. Ja näin, että toi on loistava ja Daviesky on loistava. Joku kysyy, että eli in-game siis pelutan Daviesia LB:nä ja Baileyä ST:nä ja muut on aika normipaikalla. Eli totta kai formaatiossa, mutta kuitenkin mä voisin lopetella tosiaan tämän videon nyt tähän. Että hei, kiitos kuka tämän videon, muistakaa painaa sitä tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraava videon parissa. Moikka, moi!